Arto Karvola, Koneurakointi Karvola Oy ja Nivala on pääpaikka. Ja täällä tehtaalla ollaan sen takia, että vaihdettiin kalustua tuoreemmaksi ja 4 kuusaria 285 sitten. Sitä kautta talloon tulee nyt lisää. Yritys tuottaa palveluita. Maanrakennuspuolesta on lähdetty ja nyt siirrytty maatalouteen enemmän sitten. Ja lietteen levitys, rehu-urakointi on siellä kesällä päälaje ja viljan murskaus. Ja talvella sitten kaikki koneet on tuossa tienhoitopuolella ja kiinteistöhoitopuolella kiinni. Sellainen on koneiden käyttötarkoitus. Q285 tai yleensäkin kuusarian ja Valtran päätyminen tuli sitten. Yksihän on tietysti se, että tuotamme kotimaista ruokaa kotimaisilla koneilla. Että lähdetään siitä liikkeelle. Ja huoltoystävällisyys on yksi, samat pisteosat koneissa. Ja yhtenä tekijänä tietysti oli se, että kun kuljettajia on paljon, niin kuljettajat sai itse testata ja tutustua koneisiin. Ja kyllä se äänimäärä siinäkin asiassa sitten kääntyi Valtran puolelle. Yksi vaikuttava tekijä sekin. Niin ja nyt sitten kaikki traktorikalusto on Valtroja, josta 7 on sitten Smart Touch liittymällä. Eli pääurakointikoneet on kaikki niin sanotusti samalla ohjaamolla ja käyttöliittymällä. Kuljettajille helppo vaihtaa toimistoon. Meillä on 2 nostolaitetta ja 2 kuormaajaa, mitkä poistui, niin nämä täydentää niin kuin ne. Se oli automaattinen valinta, että nämä tarvitaan 2+2. Ja sitten automaattiohjaukset nykyaikaan siirryttiin lietteen levityksessä kaikkiin koneisiin automaattiohjaus. Ja sitten Unlimitedista lisää, eli kuljettajan viihtyvyyteen on panostettu, että siellä on asialliset sisustat ja vähän nahkaa ja hyvät äänentoistot ja kuskit on siellä pitkiä päiviä ja meillä on aikaisemmissa koneissakin on niin tuo äänentoistopaketti ja ei niitä oikein enää voi pois jättää siitä. Ja ennen kaikkea tärkein se, että on kunnolliset säädettävät työvalot ja niitä on riittävästi. Me ei olla aina päivänvalolla töissä, tehdään myös pimeällä. Edellinen konehankinta suurempi tuli 6-7 vuotta sitten ja silloin yksi vaikuttava tekijä portaattomaan voimaansiirtoon oli se, että Valtralla haukkasi tuo meidän kokoluokka niin sanotusti tyhjää. Että T loppu kesken ja S meni liian suureksi. Ja nyt sitten tässä kohtaa niin kuusariahan siihen väliin istuu niin kuin nenäpäähän ja siitä löytyi kone sitten meidän käyttöön. Siksi kuusari. Käyttökoulutustahan saatiin jo koeajovaiheessa, eli Valtralta oli henkilöitä meitä kouluttamassa jo koeajoaikana ja nyt sitten kun koneenvalinta on tehty, niin sieltä tulee sitten perehdyttämään ihan juuria myöten kaikki kuljettajat Valtran puolelta organisaatioita. Saadaan hienoudet sieltä kaikki esille ja niksit käyttöön. Niin, toivotaan nyt, että ne sen 5 vuotta menisi. 5 vuoden syksyllähän näitä pitää ajatella ja tuntikertymä on siellä 1,500 luokassa per vuosi per kone. Sitten seuraava sykli on siellä 5 vuoden päässä. Ja sitten katsotaan taas.